200 000 vuotta sitten Homo sapiens, me tultiin peliin. Ja me ollaan siis tosi uusia tyyppejä täällä. Ja me oltiin tuolla Afrikan savanneilla, jotka sijaitsevat tuolla päin mahdollisesti. Ja siis me vaellettiin semmoisissa pienissä laumoissa, semmoisissa alle 150 hengen laumoissa. Se lauma koko tuli siitä, että jos se lauma kasvoi sitä isommaksi, niin sitä oli niin vaikea ruokkia, että se joko jakautui pienempiin yksiköihin tai kuoli osittain pois. Ja siitä on syntynyt vähän semmoinen keittiöevoluutiopsykologinen teoria, että sen takia me vielä tänäkään päivänä ei pystytä hahmottaa yli 150 hengen sosiaalisia suhteita, ikään kuin että kuka on kellekin kukakin. Ja koska me kaikki tunnetaan enemmän kuin 150 ihmistä, niin se voisi ikään kuin selittää sen, että miksi me ollaan tänä päivänä niin vitun sekaisin. Mut ihminen on sosiaalisesti muutenkin kiinnostava laji, koska esimerkiksi seksi on meille ihmisille selkeästi enemmän sosiaalista toimintaa kuin lisääntymistoimintaa. Toista. Seksi on ihmiselle niin kuin semmoista sosiaalista puuhastelua, ei niinkään lisääntymispuuhastelua. Se saattaa kuulostaa jännältä, mutta se kannattaa miettiä sitä kautta, että keskimäärin, kuinka monta kertaa keskimääräinen ihminen elämänsä aikana harrastaa seksiä? Melko monta kertaa. Kuinka monta kertaa keskimääräinen ihminen elämänsä aikana lisääntyy? Se on. Siinä on monilla ihan 10-kertainen ero. Kiitos. Toi on vitsi, jolle teinit ei koskaan naura ollenkaan, koska ne on vasta. Joo, mutta ihan oikeasti ikään kuin meille toi seksi on niin kuin sosiaalinen tapahtuma, me sillä välitetään tunteita ja luodaan siteitä ja kaikkea semmoista ja enemmän, ja hyvin harvoin lisäännytään sillä. Kun se perustarina siitä, että minkälainen eläin ihminen on seksuaalisesti, se perustarina on semmoinen, että ihmisnaaras on semmoinen ihme pesänrakentaja, joka siellä luolan perällä paapoo vauvaa, ei sillä, että luolamiehet olisi koskaan asuneet luolissa, mutta silti siellä se on. Ja sitten ihmisuros puolestaan on semmoinen ihme seikkailija, joka panee kaikkea kaksijalkaista tikapuista heinäsorsaan. Ja sitten se ihmisnaaras jotenkin yrittää vangita sen uroksen sinne luolan perälle. Ja tämä ei ole totta. Ihminen ei ole tällainen eläin. Tämmöistä eläintä mahdollisesti ei ole olemassakaan. Ihminen on paljon lähempänä meidän lähimpiä sukulaisia, simpansseja ja bonoboja, jotka molemmat on laumaeläimiä, jotka siinä lauman sisällä hyvin vapautuneesti kaikki hässii toisiaan. No. Monogamia ei ole luonnollista. Me ei olla luonnostaan monogaminen laji. Siis sillä että totta kai meidän kulttuuri tällä hetkellä suosii yksiavioisia suhteita. Mikä siinä? Me ei siinä ole mitään pahaa. Siis sillä me tehdään tosi monia, tosi luonnottomia asioita, niin kuin istutaan tuoleilla ja kaikkea semmoista perversia paskaa. Ei siinä ole mitään väärää, se vaan on luonnotonta. Ei me siellä savanneilla istuttu tuoleilla. Mut joo, ja ikään kuin tästä meidän seksuaalisesta evoluutiohistoriasta kertoo myös meidän keho ja millaisia toimintoja ja muotoja siinä on. Koska esimerkiksi ihmisuroksen kyrpä on aivan järjettömän kokoinen. Tämä ei ole luonnollisessa koossa. Mutta siis niin kuin kaikista kädellisistä suhteessa kehoon selkeästi suurin penis. Mä en myöskään puhu vielä mun omasta peniksestä. Siis, te tuutte tämän esityksen aikana kuulemaan mun peniksestä enemmän kuin te olette koskaan halunneet kuulla kenenkään peniksestä. Mutta tämä on nyt vaan semmoinen niin yleispenis, semmoinen lähes platonilainen penis. Ja tässä on vagina, ihmisvagina. Tämä voi olla tämän kokoinen, mikä on siistii. Tämä esitys on saanut Suomen seksologisen seuran valopilkkupalkinnon siitä, miten hyvin tämä levittää tietoa seksuaalisuudesta ja sit kaikista, niin, jos ette tienneet, ihan siis. Ihmispeniksen pää on tommonen niinku semmonen karhupumpun ja lapion välimuoto, semmonen. Koska siellä niinku evolutiivisessa historiassa meidän se perusoletus ikään kuin oli se, että siellä oli jo jonkun toisen spermaa, koska me kaikki nussittiin toisiaan, me raivoisimme koko ajan. Niin sitten se ikään kuin sen seuraava tyyppi yritti saada aina sen edellisen tyypin spermat sieltä ulos. Ja sitten ihmispenis tekee tämmöisen jutun, mitä mä en ollut tajunnut, mikä on vähän noloa, koska toisinaan olen nähnyt oman penikseni ejakuloivan ja joskus jotain muitakin niin kuin ruuduilla, koska katson aina usealla ruudulla kerran. Mut siis ihmispenis
tekee sillä tavalla, että kun se lähestyy ejakulointia, niin se vähän pitenee ja vähän ohentuu. Ja nyt kun se... Niin vaikka se jatkaisi pumppaamista, niin nyt se ei enää tyhjiö pumppaa. Ja sitten tietenkin myös se penis pelko monesti sen jälkeen nukahtaa. Ja sitten se tyyppi, joka on siinä kiinni, nukahtaa. Niin sitten pysyy tallessa se tavara siellä. Ja tämä peniksen tuo muoto ja koko, ja sitten se, että meillä on valtavat kivekset, vaan simpansseilla on kaikista kädellisistä isommat kivekset, niin kertoo siitä, että ihmisurosten välillä se kilpailu siitä, kuka pääsee lisääntymään ja kuka ei, ei toimi samalla tavalla kuin gorilloilla. Gorilloilla se menee sillä tavalla, kuka niistä gorillauroksista on kaikkein isoin ja vahvin, se vetää turpiin kaikkia niitä pienempiä, ja sitten se menee paneen. Ja jos jollakulla täällä on nyt seksifantasia siitä, että gorilla tulee ja panee, mikä on täysin hyvä fantasia, tuen sitä täysin, hieno homma, mutta nyt mä pilaan sen, koska gorilla penis on aika pieni, näin niin kuin ihmisstandardeilla, aika pikkuinen. Ja sitten jos gorilla tulisi ja panisi, niin se olisi vaan... Keskimääräinen gorilla yhdyntä kestää semmoisen 5 sekuntia. Ja koska ne ei tyhjiö pumppaa. Ja sillä ja myöskin gorillan kivekset on ihan pikkuset, ne on syvällä siellä kehon sisällä. Koska niillä se lisääntymiskamppailu on niinku semmoista konkreettista kamppailua, kun taas ihmisellä se ei ole. Meillä niinku ihmisurosten välillä se on niinku spermakilpailu. Joka ylipäätään on ihana sana. Se kuulostaa ihan joltain kesäkumibiisiltä. Mut niinku, ja siis selkeästikään meillä siihen lisääntymiskamppailuun ei kuulu hirveän paljon sitä fyysistä kamppailua, koska muuten meillä ei roikkuisi tämmöset niinku off-nappulat tuolla ulkopuolella. Niin. Mut myös ihmisnaaraalla on mainio ominaisuus, joka liittyy tähän meidän historiaan. Piilo-ovulaatio. Piilo-ovulaatio, joka puolestaan on ilmiselvästi punk-bändin nimi. Jos joku perustaa punk-bändin nimeltä piilo-ovulaatio, mä lupaan tulla keikalle. Mut niin, piilo-ovulaatio tarkoittaa sitä, että ihmisnaaraasta ei ikään kuin näe päälle, että milloin sitä kannattaa panna. Jos sen kanssa haluaa lisääntyä. Koska monilla lajeilla se on tosi tosi selkeää. Siis sillä lailla, että joku naaras... Narttukissa. Siis sillä lailla, että todellakin tiedätte, milloin se on kiimassa, koska se ääni, mikä siitä lähtee, on kirvittävä ja kämppä on täynnä verta ja suolenpätkiä. Tai joku paviaaninaaras. Siitä näkee valehtelematta satojen metrien päähän, että onko se kiimassa vai ei, koska sen persielle tapahtuu täysin siis maagisia asioita. Se vaan nykyään menee sinne. Joskus aiemmin se tuli alas, nykyään se ei enää tule. No joo, se on teidän ongelma, eikä mun. Mutta ikään kuin ihmisellä me harrastaan seksiä vähän niin koko ajan. Meillä ei ole mitään erikseen semmoista kiima-aikaa, vaan me paneskellaan vaan jatkuvasti. Ja sitten se johtaa aina joskus siihen, että naaras tulee tiineeksi siitä. Ja tässä oli niinku siellä evolutiivisessa historiassa se loistava puoli. Että jos naaras niin paneskeli siellä laumassa ympäriinsä ja sitten se jossain kohtaa todennäköisesti tulee raskaaksi, niin sitten kun se viimein saa sen jälkeläisen, niin silloin tosi hyvät välit tosi moneen tyyppiin siellä laumassa. Joo, tämä on paljon tukevampi systeemi kuin sillain niin tämmöinen monogaminen parisuhde siellä aavikolla, jossa on yksi mies, yksi vaimo ja sitten niillä on yksi huutava kakara. En tiedä, oletteko huomanneet, mutta noin niin savannin olosuhteissa ihmislapset on tosi pitkään ihan tosi paskoja. Koska niitä pitää kantaa joka puolelle ja ne käytännössä päästään semmoista ääntä, joka on niinku leijonan kutsuhuuto. Niin se, että jos toinen niistä syödään, niin toinen jää yksin sen lapsen kanssa. Kun taas sillä, että siinä on koko lauma ja kaikki pitää toisistaan huolta, koska ne kaikki panee toisiaan. Ja kaikilla on niinku semmoinen oksitosiinisuhde myös toisiinsa, niin se toimii loistavasti. Tai toimii silloin. Ja tää on niinku se meidän evoluutiohistoria. Me ollaan hyperseksuaalinen eläin. Ei semmoisessa niinku kliinisessä mielessä, siis niinku nykyään lääketieteellisesti hyperseksuaalisuus on sitä, että sulla on niinku vittu ongelma. Mutta niinku biologisessa mielessä, että me ollaan eläinlajina epätyypillinen siinä mielessä, että me mietitään seksiä ihan hirveän paljon, me käytetään ihan järjettömän paljon aikaa seksin suunnitteluun, että meillä on joskus tulevaisuudessa seksiä ja sen harrastamiseen ja kaikkeen tähän. Me ollaan hyperseksuaalinen eläin. Tai siis 99% ihmisistä on, koska 1% väestöstä on aseksuaaleja, mikä on tosi siistiä, koska siis aseksuaalit ihmiset on niitä ihmisiä, joiden suhde seksiin on ne.
Ja mä vuosia kerkesin päivitellä sitä täällä lavalla, että miten oudoilta meidän seksuaalisten ihmisten täytyy vaikuttaa niin kuin aseksuaalien ihmisten näkökulmasta. Oh. Ja sit viimein yksi katsoja kirjoitti mulle sillä, että no joo, kyllä niin kuin mä oon aseksuaali ja vittu te ootte outoja. Et niin kuin rauhoittukaa, pysähtykää, niin kuin haistelkaa kukkasia. Ja kun mä sanon kukkasia, mä tarkoitan kukkasia eikä mitään kyrpiä. Herra Jumala, teille ei voi sanoa mitään ilman, rauhoittukaa! Ja mä totta kai me vaihdettiin muutamia viestejä ja mä olin kauhean innoissani siitä, että okei, no mut sun täytyy saada tosi paljon aikaiseksi, koska mä vaan niinku runkkaan kaiket päivät ja kaikki ja niinku miksi te muuten luulette, että mulla on työ, jossa mä oon iltaisin täällä? Koko päivä aika. Niin, siis sillä lailla, että niinku sun täytyy saada tosi paljon aikaiseksi aina niinku päivässä ja se oli sillä lailla, että ei, en suinkaan. Mä teen sukkia ja semmoista, kudon niitä. Ja sit tuli sellainen, okei, no et säkään sit pelasta maailmaa tai paranna syöpää tai... Aseksuaalitkin ovat pettymyksiä. Mutta niin ollaan me kaikki muutkin.